ei täällä nyt ketään oo, kun mä oon täällä. Nyt tullaan. Hei, mitä? Nyt ei tää tullaan. Hei, mitä? Nyt tämä pek... Oho! Nyt tänne liille! Sotilaat on ilkeitä, ne aina tuhoa minun sentteri, eikä ammu yhtään tonne te... Hei! Lahtikin on lihava! Nyt Vili, nyt oli ilkeä sanoa. No kun sekin pelaa hevillä. Mä sanoin, että Vili on ilkeä. Turpaa kiinni. Good job, John. Tuokset saatana, mä ammun suulla perseeseen ylimääräiset reijät. Mitä? 35 revengeä on nyt minulla sitten käytettävässä. Hei, hajos korvat. Niinpä. Mikä huuto se tuo oli? Matti. Mitenkä sillä noin kovalla on? Sillä on taas tänne mikki miljoonassa. Miks sä et oo kupeta? Mä teen kouluhommia niinku munkin pitäis tehdä. No niin niin. Tämäkö se auttaa se kouluhommia? Niin. Auttaa, auttaa. Ai meinnätkö te osata taktikoita? Matti on nähä rakeen. What? Mietitäänpäs taas hetki tässä, että jos tulis mieleen taas. Pitäisikö mun ostaa liikkumisnopeutta? Today we are playing volleyball by motor. Noinko se menee? Ui jumalauta. Ui! Open door. Open door. Hetki. You see that I call that a jump from the sniper place. Secret jump. The secret jump sniper place. That is a very good tactic.